varmasti rento, mahdottava olotila, mikä mahdollistaa jotenkin semmoiseen jalat maassa asenteen. Terve. Mukava sää ollut lähipäivinä tässä. Tullut aika paljon oltua meren äärellä tuolla. En tiedä näkyykö tästä videosta, mutta on vähän tullut rusketusta. Olen menossa kauppaan ja just tulin tuolta sataman uimarannalta ja kaverin kanssa ollut koko päivän siellä. Ja tässä on nyt muutama päivä, niin tullut syötyä aika hyvin ja ollut silleen muutenkin aika rento meininki. Täällä on tämmösiä sireenejä, sanotaanko se sireeni vai syreeni? Kauniita. Sitten on niitä valkoisia ja sitten tommosia violetteja. Mutta on ollut semmonen aika hyvä kompo tosta, kun syönyt hyvin ja sitten vatsa täynnä jotenkin. On semmonen hyvä fiilis. Tulee semmonen tosi rento, mahdottava olotila, mikä mahdollistaa jotenkin semmoiseen jalat maassa asenteen. Ja välillä on vähän ollut semmoinen olo, kun niin kuin painoisi melkein maasta läpi. Ja se on tosi mukava fiilis. Mä oon nyt aika paljon tässä pohtinut, just kun aurinko paistaa 1100 koko ajan, niin se on aika tärkeää, että käyttää semmoista maalaisjärkeä. Että ei niinku polta itseään tuolla ja mä itse käytän mitään aurinkorasvoa, niin se on semmonen älyä saa käyttää aika paljon, että hyvässä suhteessa on varjossa ja sitten myös voi olla auringossa aika kauankin, mutta että huomaan, että välillä esimerkiksi mulla on aika paha ihottuma jaloissa, niin mä heitän välillä sukat jalkaan, että ettei ihan niinku pala kokonaan se iho. Sen lisäksi niin mä oon aika paljon miettinyt juuri sitä, että miten niinku tavallaan se aurinko vaikuttaa itseeni, että se huomaa, kun on koko päivä vaikka ulkona, niin siinä tulee semmoinen illalla aika semmoinen kova väsymys. Että se aurinko myös niin kuin vie aika paljon voimia. Mikä on oikeastaan aika kiva silleen, että illalla se väsymys tulee siinä sitten silleen luonnollisesti. Ajattelin tänään pitää vähän lyhyenä tämän videon, niin mut joo, tämmöstä. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään taas seuraavalla videolla. Moi!